Eli pikkuhyppely. Tavoitteena jänteiden niveltä vahvistaminen, 10 sentin matala koroke, kun kehitytään 20 senttiä, 30 senttiä, helppo kontakti ilman kenkiä. Jatkuva liike, paljon toistoja lyhyessä ajassa. Eli ei kun liikkeelle. Naama edessä, kaksi jalkaa, pukille ja alas. Hyvä, ja sama kylkiellä. Hyvä. Ja sama liike toiselle puolelle sitten. Pitäkää naama tänne vaan. Naama tänne, mutta toiselle puolelle. Hyvä. Hyvä. Sitten sen jälkeen taas kylki tänne meihin päin. Hypätään päälle, yli, takaisin. Ja liikkuu. Huomaatte, että taaksepäin vähän hankalempi, mutta yrittää löytää tasapainon. Hyvin menee. Hyvä. Sitten mennään sinne päätyihin, kirjoitetaan T-kirjainta. Hypätään päälle, hypätään sivulle, hypätään päälle ja sitten takaperin. Hyvä. Tärkeintä helppo, hyvä kontakti ja mielellään ilman kenkiä, jos on hyvä alusta käytössä. Hyvä. Sitten voi työt tulla peräkkäin, eli toinen sinne taustalle, eli edetään päälle, sivulle ja edetään toiseen päähän ja sitten sen jälkeen pakitetaan takaisin. Hyvä. Eli alkuun kahden jalan liikkeitä. Hyvä. Ja vaihtokauppa. Alkuun kahden jalan liikkeitä ja sen jälkeen siirrytään yhden jalan liikkeisiin. Samat liikkeet. Hyvä. Tulkaa taas rinnakkain. Ja yksi jalka oikealle jalalla liikkeelle, naama edessä päälle ja liikkuu. Kymmenkunta ja sitten koiven vaihto. Hyvä, vaihtakaa jalkaa. Ja yhdellä jalalla huomattavasti jo haastetta tulee lisää. Huolella keskittyy. Hyvä, sitten katse tähän suuntaan ja samalla lailla yksi jalka käytössä. Huolella tekee kymmenkunta ja sen jälkeen jalan vaihto. Vasen jalka liikkeelle. Hyvä. Ja sen jälkeen yhdellä jalalla päälle, yli, takaisin. Ehkä sarjan vaikein liike yhdellä jalalla tehtynä. Vaihdetaan sitten puolivälissä. Kun on kymmenkunta ponnistusta taas tullut, niin vaihda jalkaa. Toinen jalka saa kans mahdollisuuden. Jalan vaihto. Ja koroke tosiaan 10 senttiä. Nurmikko, erinomainen alusta. Hyvä. Sen jälkeen T-kirjaimen tekeminen. Yksi jalka päädyssä. Ja kymmenkunta ponnistusta taas, niin vaihdetaan jalkaa. Hyvää liikettä nilkalle, tulee joka ilman suunnassa liikettä. Eteen, taakse, sivulle. Hyvä. Sen jälkeen eteneminen toinen tulee taas perään. Eli edetään etuperin yhdellä jalalla päälle, sivulle ja huolella. Päästään perille, niin pakitetaan. Sama koipi. Hyvä. Ja vaihtaa. Tehdään molemmilla jaloilla tää, niin. Hyvä. Huolella vaan. Hyvä. Ja viimeisenä yhdessä tehdään haara perushyppelyt sinne. Tulkaa molemmat sinne. Toinen eteen, toinen taakse ja naama tänne päin. Haara perus. Ja helpolla hyvällä kontaktilla. Ja mielikuvituksen mukaan lisää liikkeitä. Huomaa kuinka nätisti ne tekee eri tahtiin. Systemaattisesti kuitenkin.
Hyvää jäseis.